on ok. sellainen juttu, että tää on vanha harjoittelua, että mä teen tätä nyt tässä pari päivää ja taas tuo tästä harjoitusvideota nyt jonkin aikaa. Mitä laitat uusiksi? Minecraft Live. No, ei se haittaa, että voice chat ei toimi, kun mulla ei nyt toimi itsellä, kun mulla ei ole modei 1.21.11. Kun mä käytän ihan uusinta versiota. Joo. Mä en oo käyttänyt muuta kertakaan Mitä? Nyt toi näyttää sitä mun versio. Eli mikä versio siinä käy? Kun mä laitoin kun mä laitoin 1.21.11, niin se ei toiminutkaan. Se sanoo, että käytä mitkä versiot nämä oli? Mun Minecraft aukee nyt. Siinä mulla vähän pelleili. Mitä? Ei toimi toi nyt jonkin. Mulla oli, että käytä jotain tiettyä versiota. Voitko laittaa? Joo, mä laitan toi 1.21.11. Se on vähän paha. Mut oota. Mä voin vaan tehdä sen